Onko tiskit tiskaamatta ja talo siivoamatta? Oletko joskus toivonut, että joku tekisi sen puolestasi? Nyt se on mahdollista. HC Bembölle Technologiesin uusin mestariluomus, uskomaton talousrobotti Bembot. Terve, minä olen Bembot. Bembot on taloustöihin erikoistunut 3. sukupolven robotti. Bembot siivoaa, tiskaa ja auttaa mielellään sinua muissakin askareissa. Halo, Bembot puhelimessa. Bembot jopa osaa tehdä maukasta ruokaa. Bembottia on helppo käyttää. Siinä tarvitsee vain pyytää häntä tekemään jotain ja hän tottelee. Bembot on ohjelmoitu aina tottelemaan omistajan käskyjä. Tässä, ole hyvä. Osta tulevaisuuden talouslaite nyt. Jos soitat nyt, saat tämän ihmelaitteen puoleen hintaan. Bembot ei ole vain laite. Bembot on ystävä.